peukuttaminen on kasvava ongelma. Jo joka kolmas suomalainen nuori harrastaa peukuttamista. Peukuttaminen aiheuttaa aggressiivisuutta, käytöshäiriöitä ja älykkyysosamäärän alenemista. Sä karkasit sieltä vierotuksesta. Joo. Mihin sä menit? Missä sä kävit? Piti käydä peukuttamassa. Oli tullut uusi video. Piti peukuttaa. Peukku alas. Alas. Kuinka monta videota sä oikein peukutat päivässä? En ole laskenut. Kyllä niitä jotain parisataa. Parisataa ainakin on. Peukku. Mä oon tilannut paljon kanavia ja aina kun tulee uusi video, niin mä äkkiä painamaan peukkua, että mä saan olla eka. En minä voi käsittää tätä, että miten meidän perheelle kävi näin. Mitä alkaa miettiä, että onko tässä jotain itse tehnyt väärin, että miten minä tuollaisen pojan kasvatin? Miten hänestä tuli peukuttaja? Onko se minun vikani? Mä en pysty enää edes peukuttaa oikealla kädellä. Nyt pitää käyttää vasenta kättä. Oikean käsi. Se ei toimi. Siinä ei ole voimaa enää. Se ei pysty painamaan. Mä painaan vasemmalla kädellä ja se on paljon hitaampaa. Mistä sä luulet, että tämä kaikki johtuu? Että miksi sä oikein peukutat? Kai mun elämä sitten on niin tyhjää. Mun elämästä puuttuu jotain. Puuttuu kaikki. Puuttuu. Peukku. Kai mä haen tälle jotain, että tuntisi itteni tärkeäksi tai voisin vaikuttaa johonkin. Kun näkee sen, että sinne tulee punainen palkki, kun mä painan peukkun alas. Mä saan jotain aikaiseksi silloin. Se tuntuu hyvältä. Mä oon vaikuttanut johonkin. Mä oon tehnyt jotain mun elämällä. Me ollaan nyt tarjottu sulle apua, että mikset sä ota sitä vastaan? Kai voi enää auttaa mua. Nyt mä olin ihan syvällä peukkujen maailmassa. Kukaan ei auta. Opetetaan, mun täytyy mennä peukuttamaan. Onko läheisesi peukuttaja? Vertaistukea saat osoitteesta www.peukuttajienlaheiset.fi.